helpompi opiskella, kun on paljon sievempää ja silleen niinku sillä meidän vanhassa koulussa oli jotenkin niin semmoinen niin ruma ja ankea ilma koko ajan ja rumat valot. Ja täällä on kaikki jotenkin niin paremmat valot ja sievää, niin täällä on jotenkin paljon enemmän motivaatiota opiskella. Tää on ihana koulu, avara ja täällä on mukava, kun me kaikki ollaan täällä yhdessä. Täällä on niin alaluokat kuin yläluokat ja lukio. Hyvin olen viihtynyt koulussa kyllä. On tosi mukava oppiympäristö ja mukavia kavereita ja hyvin olla viihtynyt. Kyllä on edelliseen työpaikkaan, että meillähän oli pitkään sisäilmaongelmia siinä edellisessä koulussa ja sitä edellisessäkin työpaikassa niin oli näitä ongelmia, että nyt on erittäin mahtavaa, että on päässyt tämmöiseen puhtaaseen ilmaan, että tätä osaa arvostaa kyllä todella paljon. Tämä on kyllä työviihtyvyys ja jaksaminen ja kaikki lisääntynyt huimasti. Kukaanhan ei voi kiistää puun myönteisiä vaikutuksia psyykkiselle oppimisympäristölle. Tämä hirsirakenne takaa ensisijaisesti puhtaan sisäilman, luo kodikkuutta ja akustiset ominaisuudet ovat myös erinomaisia. Se on tullut huomattua, että enemmän on tunnilla ollut mukana nyt kun on täällä ollut, entä mitä aiemmin. Mutta venytin 4 vuotta ihan, että pääsee tänne opiskelemaan. On vaikuttanut. Tietenkin myönteisellä tavalla. Ehkä suurin tekijä, mikä koen parempana, niin tämä äänimaailma täällä on semmoinen, että vaikka oppilaat meluaisi tuolla käytävällä, niin se tuntuu, että se häipyy se melu tänne hirsiseinään. No, on kengätön koulu. Ilmapiiri on hirveän hyvä, koska kaikilla on hyvä olla. No, täällä on tämä on aika massiivinen koulu ja täällä on arkkitehdit niin on hyvin suunnitellut tämä. Onko täällä on hyvä? Iso. Hieno. Paljon on hyvä. Kun se on aika värikäs. Ja sitten hieno sisältökin. Hieno ja tämä koulu on nopea saada kaverin. Värikäs, iso, valoisa. No mun mielestä varmaan ainakin ne aulatilat on kivat. Jossa on kaikki sohvat ja pöydät ja aulat. Tuo ruokasali ja sitten toi liikuntasali. Hei!